Oppitunti 1. Lähimmän kirjaston löytäminen. Kuulin sinun mainitsevan, että etsit lähintä kirjastoa. Kyllä olen. Rakastan viettää aikaa kirjastoissa. Toki. Millä alueella olet? Olen lähellä keskustaa, lähellä puistoa. Siellä on kaunis kirjasto vain muutaman korttelin päässä. Todella. Se on upea uutinen. Kyllä. Se on kaupungin keskuskirjasto. Heillä on hieno kokoelma. Olen kuullut tästä kirjastosta. Tiedätkö heidän kellonaikansa? Ne avautuvat yleensä 9 aamulla ja sulkeutuvat 6 illalla. Täydellinen. Voin käydä lounaan jälkeen. Millaisia kirjoja etsit? Olen kiinnostunut kaunokirjallisuudesta, erityisesti historiallisista romaaneista. Löydät paljon niitä sieltä. Heillä on laaja valikoima. Jännittävää. Voisin viettää tuntikausia selaamalla. Minusta tuntuu samalta. Kirjastoilla on tapa saada aika lentämään. Se on totta. Kirjojen ympäröimänä olemisessa on jotain taianomaista. Pidätkö mieluummin fyysisistä kirjoista vai e-kirjoista? Rakastan fyysisen kirjan tunnelmaa, mutta myös e-kirjat ovat käteviä. Olen samaa mieltä. Sivujen selaamisessa on viehätysvoimaa. Lisäksi voit korostaa kohtia ja tehdä muistiinpanoja helposti. Oletko koskaan osallistunut mihinkään tapahtumiin kirjastossa? Kyllä. Kävin siellä viime kuussa kirjakerhossa. Se oli ihastuttavaa. Kuulostaa hauskalta. Minun pitäisi liittyä seuraavalla kerralla. Nautit siitä. Keskustelut ovat aina vilkkaita. Tarkistan heidän aikataulunsa tulevista tapahtumista. Loistava idea. Kirjastoissa järjestetään usein myös kirjailijalukemia ja työpajoja. Arvostan apuasi kirjaston löytämisessä. Se on minun iloni. En malta odottaa, mitä aarteita löydät. Tässä on monia nautinnollisia tunteja lukemiseen kirjastossa. Oppitunti 2. Kesämuistot. Tämä kesä on ollut täynnä popia ja popcornia. Ehdottomasti. Mikään ei ole niin kuin nauttiminen, välipalojen nauttiminen ulkona, rentoutumisen aikana. Mitkä ovat olleet suosikki kesäkohteesi vierailla? Rakastin mennä rannalle. Aallot ja auringonpaiste olivat virkistäviä. Ranta on aina loistava valinta. Nautin huvipuistosta. Kuulostaa jännittävältä. Oletko ajanut jännittäviä vuoristoratoja? Minä tein. Yksi niistä oli niin nopea, että ajattelin lentää pois. Kuinka innostavaa! Nautin tuollaisten ratsastusten adrenaliiniruuhkauksesta. Meillä oli myös piknik puistossa, joka oli ihana. Piknikit ovat täydellinen kesäaktiviteetti. Mitä sinä toit? Pakkasimme voileipiä, hedelmiä ja tietysti popcornia. Kuulostaa juhlalta. Rakastan, kun popcorn on osa valikkoa. Se lisää hauskan kosketuksen mihin tahansa retkeen. Entä suosikki kesämuistosi?
Minulla oli ihanaa aikaa kesäkonsertissa ystävien kanssa. Kuulostaa hämmästyttävältä. Elävä musiikki on niin hieno kokemus. Se todella on. Joukon energia tekee siitä unohtumattoman. Toivon, että olisin voinut liittyä sinuun. Ensi kerralla sinun on tultava mukaamme. Meillä olisi hauskaa. Minä pidän sinua siitä kiinni. Elävä musiikki ja popcorn kuulostavat täydelliseltä yhdistelmältä. Todellakin. Kesällä on kyse hyvästä seurasta ja hauskoista aktiviteeteista. En voi uskoa, miten nopeasti kesä on kulunut. Aika lentää, kun sinulla on hauskaa. Mitkä ovat suunnitelmasi loppukesäksi? Toivon voivani puristaa vielä muutaman retken ennen syksyn saapumista. Sama täällä, otetaan kaikki irti siitä, mitä kaudesta on jäljellä. Oppitunti 3. Pelkojen kohtaaminen. Pelkojen kohtaaminen suoraan voi olla voimaannuttavaa. Ehdottomasti, se johtaa usein henkilökohtaiseen kasvuun ja luottamukseen. Mitä pelkoa olet kohdannut viime aikoina? Kohtasin pelkoni julkisesta puhumisesta, se oli melkoinen haaste. Se on merkittävä pelko monille ihmisille. Kuinka selvitit siitä? Harjoittelin ensin ystävien edessä. Heidän tukensa auttoi paljon. Kuulostaa hyvältä lähestymistavalta. Tunsitko olosi vähemmän hermostuneeksi jälkeenpäin? Kyllä. Mitä enemmän harjoittelin, sitä mukavammaksi minusta tuli. Arvostan sitä, miten käytäntö voi vaikuttaa. Se todella tekee. Entä sinä? Oletko kohdannut pelkoja? Yritin äskettäin kalliokiipeilyä, mikä kauhistutti minua aluksi. Kalliokiipeilyä, se on rohkeaa. Mikä sai sinut päättämään kokeilla sitä? Halusin ylittää rajojani ja nähdä, mihin pystyn. Se on erinomainen motivaatio. Millainen kokemus oli? Se oli innostavaa. Näkymä ylhäältä oli vaivan arvoinen. Voin vain kuvitella. Sen on täytynyt tuntua valtavalta saavutukselta. Se todella teki. Tunsin olevani kykenevä vastaamaan useampiin haasteisiin. Se on henki. Jokainen pieni voitto rakentaa itseluottamustamme. Olen samaa mieltä. On innostavaa nähdä, kuinka muut kohtaavat pelkonsa. Kyllä. Näiden kokemusten jakaminen voi motivoida muita tekemään samoin. Mielestäni meidän pitäisi rohkaista toisiamme kohtaamaan pelkomme. Ehdottomasti. Yhdessä voimme luoda kannustavan ympäristön. Suunnittelemme toimintaa, joka haastaa meitä molempia. Kuulostaa hauskalta idealta. Mitä meidän pitäisi kokeilla seuraavaksi? Ehkä ruoanlaittokurssi. Uusien reseptien kokeileminen voi olla pelottavaa. Loistava valinta. Ruoanlaitto voi ehdottomasti työntää meidät mukavuusalueidemme ulkopuolelle. Tässä on pelkojen kohtaaminen ja uusien asioiden kokeilu yhdessä. Oppitunti 4. Stressinpoistotekniikat. Olen tutkinut erilaisia tapoja hallita stressiä. Se on hieno idea.
Mitkä tekniikat ovat mielestäsi hyödyllisiä? Yksi tehokas menetelmä on syvät hengitysharjoitukset hermojen rauhoittamiseksi ennen stressaavia tilanteita. Syvä hengitys on fantastista. Se voi todella auttaa keskittämään ajatuksesi. Kyllä, on hämmästyttävää, miten näin yksinkertaisella voi olla niin suuri vaikutus. Olen täysin samaa mieltä. Kuinka harjoitat syvää hengitystä? Yleensä löydän hiljaisen tilan, suljen silmäni ja hengitän hitaasti, syvään. Kuulostaa täydelliseltä. Hengitykseen keskittyminen voi auttaa puhdistamaan mieltäsi. Hengitän syvään nenäni läpi ja hengitän hitaasti suun kautta. Se on hieno tekniikka. Kuinka kauan harjoittelet yleensä? Yritän tehdä sitä noin 5 minuuttia, varsinkin ennen suuria esityksiä. Se on älykäs strategia. Se voi todella auttaa lievittämään ahdistusta. Oletko kokeillut muita rentoutumistekniikoita? Kyllä. Nautin progressiivisesta lihasten rentoutumisesta. Miten se toimii? Jännität järjestelmällisesti ja rentoutat sitten jokaisen kehon lihasryhmän. Kuulostaa mielenkiintoiselta. Kestääkö oppiminen kauan? Ei ollenkaan. Voit harjoitella sitä vain muutamassa minuutissa. Minun on kokeiltava sitä. Kuulostaa hyödylliseltä työkalulta. Se todella on. Voit tuntea jännityksen sulavan pois. Entä mindfulness? Oletko tutkinut sitä? Kyllä. Mindfulness-meditaatio on ihana pysyä läsnä. Olen kuullut siitä. Miten harjoitat mindfulnessia? Keskityn ympäristööni, huomaan ympärilläni olevat nähtävyydet, äänet ja tuoksut. Kuulostaa virkistävältä. Yritän sisällyttää mindfulnessin rutiiniini. Tulet rakastamaan sitä, se auttaa sinua arvostamaan elämän pieniä asioita. Tässä on löytää rauha ja tasapaino kiireisessä elämässämme. Oppitunti 5. Leivontavaihtoehdot. Pitäisikö meidän valita täysjyväjauhoja vai yleisjauhoja? Se on mielenkiintoinen kysymys. Mihin sinä nojaat? Harkitsen täysjyväjauhoja sen terveyshyötyjen vuoksi. Se on loistava valinta. Se lisää kuitua ja ravinteita. Kyllä, mutta muuttaako se evästeiden rakennetta? Se saattaa tehdä niistä hieman tiheämpiä, mutta mielestäni se on herkullista. Olen lukenut, että täysjyväjauhot voivat lisätä pähkinämakua. Se tekee. Se voisi täydentää keksien makeutta hienosti. Entä jos sekoitamme molemmat jauhot? Se voisi olla loistava kompromissi. Se tasapainottaisi makuja ja tekstuureja. Pidän tuosta ideasta. Hieman molempia voisi olla täydellinen ratkaisu. Nimenomaan. Lisäksi se antaa meille mahdollisuuden kokeilla. Leivonnassa on loppujen lopuksi kyse uusien asioiden kokeilemisesta. Kyllä. Ja joskus parhaat reseptit tulevat kokeilusta. Muistatko sen ajan, kun lisäsimme suklaalastuja banaanileipään?
Miten voisin unohtaa? Se oli herkullinen yllätys. Se osoittautui yhdeksi parhaista luomuksistamme. Todellakin. Tähtäkäämme tänään uuteen ihanaan yllätykseen. Joten käytämmekö täysjyvävehnän ja yleisjauhojen sekoituksen kanssa? Kyllä. Olen innoissani nähdessäni, kuinka he muuttuvat yhdessä. Hienoa! Mittaan jauhot nyt. Täydellinen. Kun teet sen, valmista muut ainesosat. Tiimityö saa unelman toimimaan. Ehdottomasti. Leipominen on hauskempaa jaettuna. Tässä on herkullisia keksejä ja uusia kulinaarisia seikkailuja. Oppitunti 6. Hotellipäivitykset. Luulen, että päivitän Deluxe-huoneeseen. Se kuulostaa loistavalta valinnalta. Mitä odotat päivitykseltä? Toivon enemmän tilaa ja parempaa näkymää. Kaunis näkymä voi tehdä kaiken eron lomasi aikana. Nimenomaan. Lisäksi kuulin, että Deluxe-huoneissa on ilmainen aamiainen. Se on upea etu. Aamiainen on päivän suosikkiateriani. Se antaa varmasti positiivisen sävyn aamulle. Kyllä. Oletko puhunut vastaanottovirkailijan kanssa päivityksestä? Tein juuri. He vahvistivat, että Deluxe-huone on käytettävissä. Täydellinen. Voin vain kuvitella, kuinka ylellinen se tulee olemaan. Aion jatkaa päivitystä nyt. En malta odottaa, että pääsen näkemään huoneen. Toivottavasti siellä on mukava parveke. Parveke olisi fantastinen. Voisimme nauttia kahviamme ulkona. Kuvittele, että siemailet kahvia samalla, kun näkymät kaupungin horisonttiin. Kuulostaa unelmalta. Se olisi niin rentouttavaa. Kysyn, tarjoavatko he erityisiä mukavuuksia Deluxe-huoneessa? Hyvä idea. Ehkä he tarjoavat pääsyn kylpylään tai myöhäisen uloskirjautumisen. Nämä mukavuudet parantaisivat vierailuamme entisestään. Kyllä. On aina mukavaa saada hieman ylimääräistä ylellisyyttä. Arvostan, että kannustat minua päivittämään. Ansaitset sen. Itsesi hoitaminen on tärkeää matkoilla. Pidän sinut ajan tasalla siitä, miltä huone näyttää. Ole kiltti ja tee. Olen innoissani kuullessani kaiken siitä. Täällä on upea oleskelu ja unohtumattomia muistoja. Oppitunti 7. Leirintäseikkailut. He toivat paljon ruokaa leirintämatkallemme. Kyllä. Olin yllättynyt siitä, kuinka paljon he pakkasivat. Täytyy myöntää, että olin huolissani siitä, että loppuisi. Minäkin. Mutta luulen, että meillä on tarpeeksi välipaloja kestämään viikon. Ja he toivat hyönteiskarkotteen, joka on hengenpelastaja. Ehdottomasti. En halua olla hyttysbuffet. Kirkkaalla perheellä oli nuotio ensimmäisenä iltana, eikö niin? Kyllä! Oli niin hauskaa pahtaa vaahtokarkkeja ja tehdä smoreja. Rakastan sitä, kuinka nuotiot tuovat kaikki yhteen. He todella tekevät.
Tarinoiden jakamisessa tulen äärellä on jotain maagista. Näitkö kuinka innoissaan lapset olivat tulesta? Kyllä. He olivat ihastuneita liekkeistä ja halusivat paahtaa kaiken. Ajattelin, että he saattavat yrittää keittää kenkänsä yhdessä vaiheessa. Se olisi ollut melkoinen katastrofi. Onneksi he tarttuivat vaahtokarkkeihin ja suklaaseen. Kyllä, nuos mores olivat illan kohokohta. Voisin syödä smoreja joka päivä enkä koskaan kyllästy niihin. Sama täällä, ne ovat täydellinen yhdistelmä makeaa ja tahmeaa. Mitä muuta valoisa perhe toi, joka yllätti sinut? He pakkasivat kannettavan kaiuttimen. Oli mukavaa saada musiikkia tulen äärellä. Se on nerokasta. Musiikki lisää retkeilyyn aivan uuden tunnelman. Se todella tekee. Meidän pitäisi ehdottomasti tehdä se useammin. Ensi kerralla pitäisi tuoda lisää pelejä iltaan. Kyllä. Lautapelit tai korttipelit olisivat täydellisiä retkeilyyn. Odotan jo innolla seuraavaa seikkailuamme. Oppitunti 8. Yritykset. Kuulostaa lupaavalta. Mainitsitko jonkin tietyn määrän, jota toivoit? Kyllä, ilmoitin, että etsin noin $50,000. Se on kohtuullinen pyyntö uuden hankkeen aloittamiseksi. Kiitos. Uskon, että se auttaa kattamaan alkukustannukset ja markkinoinnin. Oletko kertonut, miten aiot käyttää varoja? Kyllä. Loin yksityiskohtaisen budjetin näyttääkseni potentiaaliset sijoittajat. Se on olennaista. Sijoittajat arvostavat selkeän suunnitelman näkemistä. Ehdottomasti. Se osoittaa, että olen tosissani liiketoiminnassani. Miten pitsisisi sujui? Tunsitko itsesi luottavaiseksi? Minä tein. Harjoittelin useita kertoja, mikä todella auttoi. Se on hienoa kuulla. Valmistautuminen on avain menestykseen. Kyllä. Tunsin olevani valmis vastaamaan kaikkiin kysymyksiin, joita heillä saattaa olla. Vaikuttivatko he kiinnostuneilta ehdotuksestasi? He näyttivät sitoutuneilta ja kysyivät harkittuja kysymyksiä. Se on positiivinen merkki. Annoivatko he sinulle palautetta? He mainitsivat pitävänsä visiostani, mutta ehdottivat markkinointistrategiani tarkentamista. Se on arvokas neuvo. Se osoittaa, että he ovat panostaneet menestykseen. Nimenomaan. Arvostan rakentavaa kritiikkiä. Milloin odotat kuulevasi heiltä takaisin? He ilmoittivat, että he jatkavat viikon sisällä. Toivottavasti saat hyviä uutisia. Kiitos. Olen varovaisen optimistinen. Jos kaikki menee hyvin, mikä on ensimmäinen askel? Aion palkata pienen tiimin auttamaan alkuperäisessä käynnistyksessä. Kuulostaa viisaalta. Tukeva tiimi voi tehdä valtavan eron. Olen samaa mieltä. Haluan ympäröidä itseni motivoituneilla yksilöillä. En malta odottaa, että näen yrityksesi menestyvän. Kiitos.
Tukesi merkitsee minulle paljon. Tässä on tulevaisuuden menestystä ja jännittäviä uusia mahdollisuuksia. Oppitunti 9. Yhteyksien luominen. Mielestäni yhteisökerhoon liittyminen on fiksu valinta. Ehdottomasti. Se on loistava tapa saada uusia ystäviä ja jakaa kokemuksia. Olen innoissani tapaamisesta eri taustoista tulevia ihmisiä. Kyllä. Jokainen henkilö tuo pöydälle ainutlaatuisen tarinan. Mitä aktiviteetteja odotat eniten? En malta odottaa ruoanlaittokursseja. Uusien reseptien oppiminen yhdessä kuulostaa hauskalta. Se kuulostaa nautinnolliselta. Ruoanlaitto muiden kanssa voi luoda mukavan siteen. Nimenomaan. Lisäksi saamme maistaa luomuksiamme jälkikäteen. Toivon, että heillä on erilaisia ruokia tutkittavana. Olen varma, että he tekevät. Se on mahdollisuus laajentaa kulinaarisia taitojamme. Entä kirjakerho? Kiinnostaako se sinua? Kyllä. Tykkään keskustella kirjoista muiden kanssa. Se lisää syvyyttä lukemiskokemukseen. Olen samaa mieltä. Se voi johtaa mielenkiintoisiin keskusteluihin ja uusiin näkökulmiin. Ehdottomasti. Kirjat voivat herättää keskusteluja ja naurua. Olen iloinen, että päätimme osallistua näihin aktiviteetteihin yhdessä. Minäkin. Ystävän saaminen tekee kaikesta nautinnollisempaa. On mukavaa jakaa näitä kokemuksia ja luoda muistoja. Kyllä. Odotan innolla kaikkea hauskaa, mitä meillä on. Tehdään sopimus osallistumisesta jokaiseen tapahtumaan yhdessä. Kuulostaa hienolta suunnitelmalta. Voimme pitää toisemme vastuuseen. Tässä on uusia ystävyyssuhteita ja jännittäviä seikkailuja edessä. Oppitunti 10. Vapaa-ajan hyödyntäminen parhaalla mahdollisella tavalla. Hei, miten olet viettänyt vapaa-aikaasi viime aikoina? Olen tutustunut uusiin paikkoihin ympäri kaupunkia. Kuulostaa jännittävältä. Mitä olet löytänyt? Löysin ihanan puiston, jossa oli kauniita kävelyreittejä ja pieni järvi. Kuulostaa täydelliseltä rentoutumiseen. Menitkö yksin vai jonkun kanssa? Kävin muutaman ystävän kanssa. Meillä oli piknik veden äärellä. Piknik kuulostaa ihanalta. Mitä sinä toit? Pakkasimme voileipiä, hedelmiä ja joitain kotitekoisia keksejä. Nuo keksit lienevät hitti. He olivat. Kaikki rakastivat niitä, etenkin suklaalastujen kanssa. Ymmärrän miksi, mitä muuta olet puuhaillut. Aloin myös käydä keramiikkakurssia. Se on hauskaa. Keramiikka. Kuulostaa luovalta. Miten menee? Nautin siitä. Tein muutaman kulhon, vaikka ne ovat hieman vinoja. Jokaisen taiteilijan on aloitettava jostain. Nimenomaan. Ohjaaja sanoi, että epätäydellisyys lisää luonnetta. Rakastan tuota näkökulmaa, pitäisi kokeilla myös keramiikkaa. Sinun pitäisi ehdottomasti, se on loistava tapa rentoutua ja ilmaista itseäsi.
Olen viettänyt vapaa-aikani vaelluksella. Vaellus on fantastista. Oletko tutkinut uusia polkuja? Kyllä! Vaelsin äskettäin polkua, joka johti upeaan vesiputoukseen. Kuulostaa henkeäs alpaavalta. Otitko kuvia? Minä tein. Näkymä oli uskomaton. Toivon, että voisit nähdä sen. Haluaisin. Luonnolla on tapa inspiroida meitä. Se todella tekee. Meidän pitäisi suunnitella vaellus yhdessä pian. Se on hieno idea. Haluaisin tutkia uusia polkuja kanssasi. Tässä on tarkoitus hyödyntää vapaa-aikaamme parhaalla mahdollisella tavalla. Oppitunti 11. Kysymysten esittämisen taito. Uskon, että oivaltavien kysymysten esittäminen osoittaa aitoa kiinnostustani. Ehdottomasti. Se osoittaa, että olet mukana keskustelussa. Ihmiset arvostavat, kun muut osoittavat uteliaisuutta ajatuksiinsa. Kyllä. Se kannustaa mielekkäämpään vuoropuheluun. Minkä tyyppiset kysymykset ovat mielestäsi tehokkaimpia? Avoimet kysymykset ovat hienoja. He kutsuvat yksityiskohtaisia vastauksia. Siinä on järkeä. Kyllä tai ei sijaan saat rikkaampaa tietoa. Nimenomaan. Se auttaa myös luomaan mukavan ilmapiirin. Oletko koskaan kohdannut haasteita yrittäessäsi esittää kysymyksiä? Joskus olen huolissani siitä, että esitän väärän kysymyksen ja tunkeudun häiritsevältä. Se on pätevä huolenaihe. Kuinka voitat sen? Yritän ensin kuunnella tarkkaan toista henkilöä. Kuunteleminen on avainasemassa. Sen avulla voit räätälöidä kysymyksesi asianmukaisesti. Kyllä. Se osoittaa kunnioitusta myös heidän näkökulmaansa kohtaan. Nautin kysyä ihmisten kokemuksista. Se johtaa usein hienoihin tarinoihin. Se on totta. Jokaisella on ainutlaatuisia tarinoita jaettavaksi. Entä seurantakysymykset? Käytätkö niitä usein? Ehdottomasti. Ne auttavat syventämään keskustelua ja osoittamaan, että olet kiinnostunut. Pidän sen mielessä. Se voi pitää keskustelun sujuvana luonnollisesti. Kyllä, se on kuin sillan rakentaminen kiinnostavampiin aiheisiin. Oletko koskaan esittänyt kysymystä, joka yllätti sinut vastauksella? Kyllä. Kerran kysyin joltakin heidän suurimmasta haasteestaan, ja he avautuivat täysin. Se on voimakasta. Se osoittaa oikeiden kysymysten esittämisen vaikutuksen. Todellakin, se voi johtaa odottamattomiin oivalluksiin ja yhteyksiin. Arvostan ajatuksiasi tästä. Se innostaa minua olemaan uteliaampi. Olen iloinen. Uteliaisuus on hieno piirre vaalittavaksi. Tässä on kysyä oivaltavampia kysymyksiä ja rikastuttaa keskustelujamme. Oppitunti 12. Matkan suunnittelu. Uskon, että minun pitäisi pysyä vähintään 3 tai 4 päivää jokaisessa kaupungissa. Kuulostaa vankalta suunnitelmalta. Se antaa sinulle tarpeeksi aikaa tutkia. Nimenomaan. Haluan uppoutua paikalliseen kulttuuriin. Se on paras tapa todella kokea paikka.
Onko kaupunkeja, joita suosittelet pidempään oleskeluun? Ehdottomasti. Mielestäni Pariisi ja Rooma sopivat erinomaisesti pitkille vierailuille. Olen samaa mieltä. Molemmissa kaupungeissa on runsaasti historiaa ja taidetta. Kyllä. Jokaisessa niistä on niin paljon nähtävää ja tehtävää. Haluaisin mielelläni vaeltaa Pariisin Louvressa. Kyllä. Siellä voisi viettää kokonaisen päivän etkä silti näe kaikkea. Entä Rooma? Mitä minun ei pitäisi jättää väliin? Sinun täytyy käydä Kolosseumissa ja Vatikaanissa. Molemmat ovat ikonisia. Olen aina halunnut seisoa Kolosseumin sisällä. Se on henkeäs alpaava. Voit melkein tuntea historian seisoessasi siellä. Pitäisi myös kokeilla paikallisia ruokia jokaisessa kaupungissa, eikö niin? Ehdottomasti. Jokaisella kaupungilla on omat kulinaariset herkut. En malta odottaa, että pääsen maistelemaan aitoa italialaista pastaa. Ja älä unohda gelatoa. Se on pakko kokeilla. Teen luettelon kaikista kokeiltavista astioista. Se on hieno idea. Ruoka on olennainen osa matkustamista. Miten yleensä suunnittelet ateriasi matkoillasi? Tykkään tutkia paikallisia ravintoloita ja kysyä paikallisilta suosituksia. Kuulostaa tehokkaalta. Teen samoin. Myös katuruoan kokeileminen voi tarjota herkullisia yllätyksiä. Olen innoissani tästä matkasta. Kuulostaa suurelta seikkailulta. Se tulee olemaan! Muista vain ottaa paljon valokuvia. Minä teen. Haluan vangita matkani jokaisen hetken. Oppitunti 13. Pääsiäisjuhlat. Kuulin, että Samantha lähtee pääsiäismunajahtiin viikonloppuna. Kuulostaa niin hauskalta. Pääsiäismunan metsästys on aina ilo. He todella ovat. Oletko koskaan osallistunut sellaiseen lapsena? Kyllä. Muistan juoksevani pihalla etsimässä piilotettuja munia. Ne olivat parhaita hetkiä. Oliko sinulla strategia löytää eniten munia? Minä tein! Katsoin aina ensin pensaisiin ja piknikpöydän alle. Älykäs ajattelu. Menin yleensä ilmeisiin paikkoihin, kuten puiden lähellä. Nämä paikat ovat usein ensimmäisiä, jotka tarkistetaan. Muistan jännityksen kultaisen munan löytämisestä. Voi, kultainen muna oli aina paras palkinto. Löysitkö sitä koskaan? Kerran! Sisällä oli erityinen yllätys. Se tuntui varmaan aarteen voittamiselta. Se todella teki! Entä Samantha? Mitä hän toivoo löytävänsä? Uskon, että hän on innoissaan muniin piilotetuista suklaista. Suklaa on aina suosikki. Se tekee metsästyksestä vieläkin jännittävämmän. Kyllä! Odottaminen siitä, mitä kukin muna sisältää, on osa hauskaa. Toivon, että sää on mukava hänen metsästykselleen. Minäkin. Aurinkoinen päivä tekee kaikesta nautinnollisempaa. Aiotko liittyä pääsiäisaktiviteetteihin tänä vuonna?
Voisin osallistua perhekokoukseen. Heillä on usein oma munametsästys. Kuulostaa ihastuttavalta. Perhejuhlat ovat aina täynnä iloa. Kyllä, se on mahdollisuus luoda kauniita muistoja yhdessä. Nyt on ihanaa pääsiäistä, joka on täynnä hauskaa ja naurua. Oppitunti 14. Kuntomatka. Se on ollut vaikeaa, mutta olen päättänyt päästä kuntoon. Se on hienoa kuulla. Oletko harkinnut tiettyjen tavoitteiden asettamista? Kyllä, haluan laihtua muutaman kilon ja rakentaa lisää lihaksia. Ne ovat erinomaisia tavoitteita. Oletko ajatellut harjoitussuunnitelmaa? Minulla on. Aion sisällyttää sekä sydän- että voimaharjoitteluun. Se kuulostaa tasapainoiselta. Kardio auttaa kestävyydessä, kun taas voimaharjoittelu rakentaa lihaksia. Nimenomaan! Olen myös alkanut seurata aterioitani. Se on fiksu liike! Ruokapäiväkirjan pitäminen voi auttaa sinua pysymään vastuussa. On silmiä avaavaa nähdä, mitä syön päivittäin. Voin kuvitella. Joskus emme ymmärrä, kuinka paljon kulutamme. Oletko koskaan asettanut kuntotavoitteita itsellesi? Kyllä. Asetin tavoitteeksi ajaa 5 kelviniä viime vuonna, ja sain sen valmiiksi. Se on vaikuttavaa. Kuinka valmistauduit siihen? Noudatin harjoitussuunnitelmaa, joka lisäsi vähitellen etäisyyttäni. Saatan joutua noudattamaan samanlaista lähestymistapaa tavoitteideni saavuttamiseksi. Se toimii hyvin. Johdonmukaisuus on avain kestävyyden ja voiman rakentamiseen. Arvostan kannustustasi, se auttaa puhumaan siitä. Olen iloinen. Tuella voi olla suuri vaikutus matkallasi. Millaisia haasteita olet kohdannut harjoittelun aikana? Kamppailin motivaation kanssa joitain päiviä, mutta muistutin itselleni tavoitteestani. Se on hieno strategia. Pidän sen mielessä. Muista, että on hyvä pitää vapaapäiviä. Jatka vain työntämistä eteenpäin. Kiitos neuvoista. Tunnen olevani motivoituneempi jo nyt. Olet tervetullut. Tarkistakaamme toistemme edistymistä säännöllisesti. Kuulostaa suunnitelmalta. Tässä on päästä kuntoon yhdessä.